Terveysosama, Saarat Rovinen. Sinilman Tomi, huomenta. Huomenta. Mä selän takia jo pari kertaa aikaisemmin soittanut, tarvistaa aikaa. Okei, okay, sanotko henkilötunnuksen, niin katsotaan. 12274-1410. Sinilma Tomi, joo, tuosta. Ja sitten tuo opanoksista tuli sitä ei ole näköjään uusittu. Aha, joo, katsotaan. Siinä on 20 päivän integrointi ja ne on loppuun lääkkeet. Joo. Katsotaan, minun tarkistaa vielä sen resettin tuosta. Niin. Joo, täällä on tästä selkäasiasta on kirjattu, niin ei siitä ei tarvi sitten katsotaan. Jopa muks. Eli viimeisin toimitus hetken 29.1. joo. Niin, eli tämä itse erotetaan resettiä. No, siinä oli onko se kokonaan? No, niin, me... joo. Onko se ollut? On. Kun niin kuin nyt ihan täysin. Joo. Laitetaan sen sitten uusittavaksi. Minäpä ihan tälle päivälle sitten sen. Niin... no, katsotaan sitten se. Lääkäri aika. Aha, eli siis näköjään ensi viikon siis kaikki nyt oirevastaanottoajat on jo annettu nyt. Äsken niitä oli vielä, joo. Niin kun nyt on aamu aikana keritty noin antaa. No me katsotaan vielä, onko sitten kiireetöntä aikaa. Vielä yhden kirjan kanssa. Aika huonolta antoi nyt näyttää, että... no ei oo kiireetöntäkään, eikä operoitusaikojakaan tullut nyt. Minkälainen se oli siinä selässä No siinä on hermot pinkit koko ajan, että me tarvitsen kyllä selääkärin lausunto. Mutta se olisi jo tehnyt siitä jo päätöstäkin, että me saa tähän uuden patjan vaatii sen lääkärin tarkastuksen. Tarkastuksen ja sitten... niin käy. Just. Joo. Käynnin ja kaiken lisäksi mulla on tuo leikkauksen jälkitarkastus on 23, mutta sitä ennen pitäisi päästä vielä ottaa no. Paastoarvot ja sitten tuo ne pitää yleensä silloin lääkärikäyntiä aikaa ottaa, kun en myös saa kelatakseen muuten hommattu. Niin, jos se... tuo, ei oo tuota... no ne niinku just kerkis noin tossa aamulla niinku äsken niitä oli vielä tossa, mutta nää on niinku muutkin tässä puhelimessa on. Mulla ei ole mitään niin lääkäriaikaa nyt annettavissa, että
ainoastaan pystyisi tietysti fyssarille nyt sitten tarjoamaan aikaa, tai sitten, että hyötyisi pystyy konsultoimaan siihen niin kuin lääkäriin sitten, että se lääkäri kävisi sitten siinä, mutta tuota, mutta jos se tarvitset kuitenkin sen lääkärin lausunnon, että melkein se pitäisi olla ihan lääkärin aika sitten, ei se kyllä sitä lausuntoa rupesi siinä fyssarin niin kuin konsultaationa tekemään sitten, että no sehän siinä just on, että tuota, Niin, se on. Otahan. Kun siis nuo oirevastaanotot, ne oli siis hetkonen, ne oli niinku ensi viikko, niinku annettiin. Ne on niinku annettu 8. päivä nyt asti sinne. Kiireettömät ajat nyt, niitä nyt mitä on. Ne on tuonne maaliskuun. Hetkonen, joo, ne on maaliskuun loppu. Niin kuin avattu nyt lääkäreillä. Joo, mutta kun siellä ei ole, niin on sitten kun yksittäisiä päiväkunnita, joita neuvollaan ja muuta koulua sitten, niin aika vähän noita kiireettömiäkin aikoja niin ihan on. Ja tällä hetkellä niin ei ole yhtään vappana sitten. Siis minun pitäisi niin neuvoa nyt vaihtaa uusi yhteys sitten. No minä nyt 3 kertaa 2 viikon aikaa seuraavana, että sieltä ei se niin mitään tolokkoa. No eihän sinä oo. Ja itse asiassa nytkin 8 aikaa jo soitin niin kuin ensimmäistä, kun aloitin tämän puhelun. Niin, kyllä, ymmärrän. Kun aamulla tuli niin kuin 40 puhelua tähän suoraan, niin sehän se on, että kun ei riitä nää. Ei niin kuin riitä nää ajat meidän kaikille halukkaille. Tuota, en mie niin kuin minä en oltaisi pysty, kun ei ole niin kuin mitään, minä antaisin sinulle ajan, jos mulla olisi jostain, mistä pystyisin antamaan, mutta kun mulla ei ole tällä hetkellä, mitä pystyisin antamaan sitten. En pysty neuvomaan, kun että tässä yrittää sitten uudemman kerran, että sitten niin kuin maanantaina sitten on taas sitten seuraava viikon oire vastaanottoa, mutta tietysti näitä kiireettömiä aikoja nyt tietysti voisi tulla loppuviikosta sitten, tuota, ne menee niin kuin sitten tuonne niin maaliskuun lopusta sitten eteenpäin, että ne ajat sitten. En muuten niin en pystynyt auttamaan, kun ei mulla niin ole mitään aikaa. Pystyisin antamaan, niin ei ole antaa. No me on pitää tällä nauhoituksella sitten yrittää Soskulle saa sitten tuota tietoa, mitä ne tekee tuossa. Niin. Tähän kuitenkin tarvitsisi joku lihasrelaksenkin ottaa. Että ei tämä niinku särkylääkkeelle kellekään ole parana. Niin, no sitten se, niin jo lääkäriaikaa se tarvitsee. No niin. Kyllä, sehän on ihan selkeä. Ei se tuota, ei meillä ole niinku nyt aikaa annettavissa, niin en pysty tällä hetkellä antamaan, kun ei ole mistä antaa. Tuota, pakko niin neuvoa, että ensi maanantaina siis uusi yhteys, että sitten olisi niin mahdollisuus tuonne viikolle niin 11 saa sitä oirevastaanottoaikaa sitten. Että, mutta se just vaatii tämän uudestaan tämän kello. Että 8:00 olisi sitten soittamassa tähän. Ja selvä. Just tälleen sun. Niin. Eli ensi viikolla maanantaina ja 8:00 kannattaa heti olla yrittää soittaa siihen, mutta onhan sillä paljon niitä muitakin, niin se just jonoutuu sitten tässä se, että se on vähän niin kuin kuka sen kerkin jää sitten ekana soittamaan. Selvä, ei mitään, mutta minulla on tuonne tiedottaisiin. Minä kuitenkin, joo, ja siis minä kyllä kirjaa, että olet ottanut yhteyttä ja joo. Joutut kirjaamaan, niin kyllä, ja apikirjoista tästä. Selvä, ei mitään. Mutta sen opaamoksen laitan siis uusittavaksi tälle päivälle, niin se hoituu kyllä. No niin, joo. Jeps, no niin, kiitos. Mutta tehdään näin, hyvä, kiitos, no niin. Hey.